Juodaan kahvia ja jutellaan, kuluu tunti, kuluu toinenkin. Sä oot avoin, kuuntelet ja jaat ennakkoluuloitta. Kahvi muuttuu lounaaksi, pottumuus jää kanaa kreikkalaisella twistillä. Ihailen sua, sun arastelematonta tapaa avata kokemuksiasi, sitä miten silmäluomet väristen kanavoit ajatuksia ja käsittelet kipeitäkin aiheita. Kun sukellat oikein syvälle syntyneeseen ajatukseen, silmäsi menevät puolittain kiinni ja olet läsnä koko olemuksellasi. Huomaan, että suhun on sattunut ja ehkä sattuu tälläkin hetkellä. Silti annat kehosi hengittää, vapaasti, ilman häpeää. Elät tarinaasi jokaisella solullasi, kätesi liikkuvat rytmissä herättäen kuvailemasi asiat henkiin suoraan edessäni niin, että mäkin saan elää ne. Oot kaunis, ei kun ihan valtavan upea, ajattelen. Ilmaisusi on herkkää ja voimakasta, ilman uhoa tai egoa. Illalla keskustelumme söi yhä sisälläni, mulle tulee äkillinen tarve mennä peilin eteen. Tarkkailen tutkin heijastustani, kääntelen päätäni, hymyilen ja irvistän, jännitän hauista. Vajaa 40 ja vähän ruttuinen tyyppi, hiuksetkin ovat sekaisin, ovat ensimmäiset ajatukseni. Katson peilikuvaa vielä minuutin, ehkä toisenkin, ja huomaan, että on siellä muutakin. Jotain sellaista, mitä ei ensisilmäyksellä näe. Näen itseni istumassa Sturenkadun psykiatrisen poliklinikan aulassa parikymppisenä. On just muuttanut Helsinkiin, pelokkaana ja häpeilen vedän hupun syvälle pään yli. En halua kohdata ympäröivien ihmisten katseita. Näen itseni tuoreena EM-mitalistina, itken vessan lattialla, en onnesta, vaan kivusta. Soitan kaverille. Miten kisat meni, kuuluu linjan toisesta päästä. Tarvitsen sun apua, en pärjää yksin, saan vastatuksi. Olen tottunut selviytymään, en pyytämään apua, mutta nyt en jaksa. Näen itseni toipumassa leikkaukset sairaalasängyssä. Lääkäri on just kertonut uutiset. Ranne on paristettu pirstaleista kasaan. Lääkärin duuni ei ole luvata ja mulle ei luvata mitään. Tulevaisuus pelottaa ja kuntoutuksesta ei ole takuuta. Päätän kuitenkin luvata itselleni, hoidan tän kuntoon. Näen itseni auton ratissa. Soitit just, että haluaisit jutella. Osaan aavistaa aiheen jo etukäteen. Jäisit, jos pystyisit. Venytän sekunteja. Parkissa kotimme edessä ja valmistaudun päästämään susta irti. Näen itseni murtuneena yksin baarissa, tietäen, että se ei ole paras paikka mulle just nyt. Mietin, että mikä mussa on vikana, miksi en kelpaa pojaksi, miksi jokainen isähahmo on häipynyt elämästäni. Katson takaisin peilikuvaani, en näe itsenne petettynä, loukattuna tai syrjään työnnettynä. Päivän kohtaaminen muistutti, että meissä on niin paljon enemmän hyvää kuin mitä päälle päin näkyy. Olen itse asiassa aika ylpeä itsestäni. Mä olen se, joka on uskaltanut elää ja rakastaa, se, joka on kohdannut kipua, tuskaa ja menetyksiä, se, joka tahtoo kehittyä, kasvaa ja tuntea, se, joka ei peittele pienuuttaan. Kauniit ihmiset eivät synny sattumalta, ja just nyt musta tuntuu, että ehkä mäkin oon kaunis. Kiitos, kun muistutut mua siitä.